Suomi on aika hieno maa. Esimerkiksi täällä voi keski-ikäinen mies pyrkiä yliopistoon ja opiskella siellä teologian maisteriksi. Eikä siitä peritä edes lukukausimaksua. Ihmiset elävät tänään monenlaisten paineiden keskellä. Kilpailu on kovaa kaikilla aloilla. Kaikki eivät siinä kyydissä kestä. Moni putoaa, kuka mistäkin syystä. Haluan olla täällä välittämässä työnantajani sanomaa. Kaikki ihmiset ovat arvokkaita, ihan riippumatta siitä, miten ovat elämässä pärjänneet. Toivottomia tapauksia ei ole olemassakaan. Tämähän on mulle tuttu paikka entuudestaan. Olen pyörinyt täällä aika monta kertaa vaaliteltoilla. Se oli hyvä oppia tätä työtä varten. Minä olen Timo Laaninen, töissä Malmin seurakunnassa. Torilla tavataan.